mitä supersankarielokuvalle tulee tapahtumaan tässä tulevaisuudessa. MCU, mä katsoin nyt niitä tulevia elokuvia, niin siellähän on nyt luvassa sitten Black Pantheria ja sitten tää Avengers-saga, seuraava Spider-Man-elokuva. Mutta ja nyt on jo jonkin aikaa puhuttu siitä, että kuinka kauan tämä voi vielä kestää, kuinka kauan meitä kiinnostaa nähdä tästä näkökulmasta tehtyjä supersankarielokuvia. Ja voi olla, että siinä menee aika kauankin, mutta mietin vaan sitä, että voidaanko sanoa, että siinä on tilaa tavallaan tämmöiselle, jos ei puhuta niin kuin televisiotuottamisesta, niin tämmöiselle pienimuotoiselle. Voitaisiko oikeasti kuvitella, että sekin menee siihen osastoon, että sitten ruvetaan tekemään niinku pienimuotoista supersankarielokuvaa tai jotenkin indie-tyyppistä supersankarielokuvaa. Täytyykö niiden aina olla niinku massoja kosiskelevaa? No siis mä luin joskus aikaa sitten artikkelin tästä, jossa käsiteltiin Logania. Ja Logan oli siinä niinku esimerkkinä siitä, miten se supersankari, sanotaan nyt vaikka genre, on niinku, että se on tietynlainen ensimmäinen askel toiseen suuntaan, koska sehän on aika erilainen kuin kaikki muut supersankarielokuvat, mukaan lukien ne aikaisemmat Wolverinet. Et siinä on semmoista niin kuin synkeyttä ja niin kuin R-rating, että niin kuin, ja että siinä on päässyt tekemään semmoinen oikeasti, siis periaatteessa on vähän semmoinen indie supersankarileffa, vähän jo, että on siinä niitä niin kuin. Ei sitä voi niin kuin pienen budjetin elokuvaksi sanoa. Ei. Mutta se, että onko niin kuin tilaa tehdä tuommoisia tuon kaltaisia, onko tilaa niin kuin liikuttaa sitä, että minkälainen se supersankarileffa on, mikä se tyylilaji on, ja silti pitää se budjetti semmoisena, että se näyttää sitten kans sairaan hyvälle. Mm-hmm. Että meneekö ihmiset katsomaan? No Loganin mukaan voisi sanoa, että menee. Deadpool on toinen. Deadpool on se niin kuin ensimmäinen oikeastaan. Että se on ihan hyperväkivaltainen ja semmoinen metakomedia ja kaikkea tämmöistä, jonka ei periaatteessa, siis siihen ei uskottu ollenkaan alun perin mun mielestä. Tai näin mä oon käsittänyt, että se niin kuin, oli aika pitkälleen prosessi saada se niin kuin tuotetuksi. Oh, I'm touching myself tonight. Ja sit sitä tulee ihan superhitti, että se näyttäisi siltä, että niin kuin ihmiset ei ole semmoisia, että niitä kiinnostaa vaan se niin kuin kiiltokuva supersankareus. No MCUhan tähän, siihenhän se ei sinänsä koske, koska niillä on selkeästi olemassa tämmöinen niin sanottu grand plan, joka on jaettu useampaan vaiheeseen ja niitä koko ajan tehdään eteenpäin. Ja mä en usko, että siis sen takia just jotkut tommoset Loganit ja Deadpoolit ei sovi siihen kuvaan, koska sen täytyy olla aivan tämmöinen niin kuin valtava saaga, joka kyllä nivoutuu ja on keskenään toisiinsa sidoksissa. Ja vaikka siellä on yksittäisiä jotain tietyille sankareille tehtyä elokuvia, niin niistä täytyy olla kuitenkin, ne lonkerot täytyy olla niin kuin kaikkialla. Mutta siis MCUkin täytyy jossain vaiheessa, mä en niin kuin tiedä, että mihin asti ne on valmis paisuttamaan sitä. Mulla tulee siinä jotenkin sellainen niin kuin kapitalismin rajat tyyppinen fiilis, että missä kohtaa tavallaan mennään siihen pisteeseen asti, että ei voida enää ottaa enempää tähtiä elokuvaa, tai ei voida tehdä enää, niin kuin, että jos Infinity War on kaksiosainen ja sitten tehdään se seuraava mega blast, mikä sieltä sit seuraavaksi on tulossa, niin täytyykö sen sitten olla neliosainen ikään kuin 1 8-tunnin elokuva, ja missä kohtaa ne rajat tulee vastaan? Tai millä tavalla, että on ne edes miettinyt sitä, että halutaanko me missään vaiheessa kuroa tätä jotenkin kasaan, vai lopetetaanko me sitten vaan siinä vaiheessa, kun nämä ei enää tuota? Toi on todella hyvä kysymys. Mä en tiedä, vastaako James Cameron tähän kysymykseen. Avatar, montako niitä tulee? Vissiin 4 jatko-osaa. Joo, ja sitten 7 spin-offeja, 3 spin-offeja. Joo. 4 jatko-osaa. Elikkä, niin. Ja siinäkään ei ole, siis niinku, siinä ei ole tavallaan niinku ollenkaan niin valtavaa menneisyyden taakkaa. Ei niin, se on totta. Joo, siis toi on kyllä todella mielenkiintoinen aihe. Ja siis hauska nähdä, miten se sitten loppujen lopuksi pans out. Niin, ja jotenkin toivoo, tietysti itse tämmöisenä fanina toivoo, että se ei tavallaan loppuisi se. Että niin kuin mulla ei ole mitään väliä sen suhteen, että Suicide Squadista ei tule enää yhtään jatkoa. Se ei haittaa mua ollenkaan. Niin. Mutta se, että jos nyt yhtäkkiä niin kuin Kevin Feige ilmoittaisi, että Marvelin rahat on loppu,
tai että koko firma kaatuu, me ei tehdä enää yhtään. Niin kyllä mua harmittaisi tavallaan se niin kuin 10 vuoden aikana niin kuin, jotenkin se on vähän niin kuin pääoma. Kylvetyt siemenet niin kuin joudutaan koko sato tavallaan. Niin. Sitten taas reboot jossain 10 vuoden päässä katsoa sitä ensimmäistä jotain. Spider-Man. Mutta siihen liittyen myöskin, niin kuin, ja myöskin liittyen sitten tähän tulevaan Thor Ragnarokkiin, niin toinen asia, mikä mua on kiinnostanut tässä, on just se, että mitä tapahtuu sitten siinä vaiheessa, kun näyttelijät oikeasti niin kuin, tulee liian vanhoiksi. Mm. Sarjakuvissa ei ole mitään ongelmaa sen asian suhteen, että Kapteeni Amerikka on 50 vuotta saman näköinen. Ei niin. Mutta sitten kun Chris Evans ei enää jaksa, ja sitten se on luonut itselleen tämmöisen roolin sinne, niin mitä tehdä? Et tietysti sarjakuva maailma sielläkin annetaan aika paljon anteeksi, että okei, että se voi olla, että sit Kapteeni Amerikka kuolee ja sitten tulee joku toinen, ottaa sen kilven ja siitä tulee uusi Kapteeni Amerikka. Mutta et miten ne aikoo MCU:ssa tavallaan se tehdä, koska ne on nyt vielä saanut, että okei, Thorista tipahti Natalie Portman pois. Mm. Ja Thorista tipahti myöskin itse asiassa Josh Dallas pois, siis Fandralin roolissa. Hän ensimmäisenä Fandralin roolissa, Josh Dallas ja sitten Zachary Levi näissä kahdessa seuraavassa elokuvassa. Mutta ne on kuitenkin aika hyvin onnistunut pitämään koko remmin messissä. Niin on. Mutta jotain jossain vaiheessa tapahtuu. Totta kai. Joku jää auto alle. Mm. Tai joku toteaa vaan, että niin mä haluan 2 miljoonaa enemmän kuin mä saan ja sitten niin on, siis yksi esimerkki on tämä James Rhodes. Niin, James Rhodes, joo, aivan. Sehän, joo, se oli siis aika cooli tapa hoitaa sen sillä lailla, kun se saapui ekan kerran sinne oikeussaliin. It's me, get used to it. Tai jotain tämmöistä. Sehän sanoi tommoisen lainin siitä. Että, niin. Joo, ja sitten tietysti hulkit. Niin, hulkit, joo. Mutta et kuitenkin, niin joku suurem, Infinity Warin jälkeen täytyy tulla joku suuremman luokan. Kyllä. Niin,